biisistä. Joku vanha hittibiisi olisi niin kuin tarkoitus niin kuin tehdä, eikö niin? Joo, joo. Joo, kyllä tässä tota, hittejä pukkaa taas kerran. Tota, tuossa olisi toi, mä mietin sitä lähinnä, että tuossa lentoon lähdit, niin se, kun tulee tämä, rummut tulee siinä niin kuin sisään, niin se varmaan pitäisi saada jotenkin nosteeseen, että onko se joku hyvä idea siihen, että miten me saataisiin, koska ne rummut on helvetin tärkeä osa siinä. Onko tämä tärkeä osa siinä biisissä näistä instrumenteista? No siihen pitää latoa tietenkin semmoinen niin kuin elämän filli, mutta siinä täytyy pitää ehdottomasti huolta siitä, ettei lähde kiilaamaan. Kuulitteko, että elämän filli? Siihen pitää niin latoa elämän filli. Ainahan sä kiilaat. Enkä kiilaa. En ole enkä kiilaa. Kyllä tuo ainakin tuo ensimmäinen Otto oli semmoinen. Kiilaa. No mun piti vähän nostaa aina se kiilaa. Ihan aina. Se piti, kun jätkät oli jätkät sleepas sinne, niin pakko oli saada niinku nostetta. Sitten koko muun bändin siitä kehistä silloin. Sun pitää mennä taimassa. Mun mielestä tärkeämpää on alkaa miettiä nyt hei sitä, että miten me meinataan ne laulut tehdä, koska se, ne sanat ja ne lyriksithän on se koko jutun pointti. Joo. Sen takia se biisi nousi. Mä uskon, että meillä laulut saadaan kyllä. Joo, siinä mutta ei kyllä varmaan ongelmaa siinä, niin siinä lauluosalla. Mutta siis täytyyhän meitä miettiä, että miten me ne stemmat hoidetaan. Että eikö se olisi hyvä, että se niinku kasvaisi se biisi niinku loppua kohden, että ensin niinku laittaisi ekaan kertsiin vaan tyyli yhden stemman ja sitten siihen vikaan sillä että kaikki laulaisi. Mutta sehän nousee. Mutta sitten ei aina tarvitse tehdä niinku samalla formaatilla niin kuin kaikki muutkin. Että me voidaan keksiä jotain ihan muutakin sinne. Just jääpä, että ei tarvitse samalla formaatilla tehdä koko ajan. Että mä oon ehdottanut teille, että muutos. Meidän bändissä löytyy niin, se. Siinä on kiva sanoa, koska sen modulaation jälkeen on mun kitarasoolo. On sitä, että kyllä ota pois siitä. Kitarasoolo. Niin, se modulaatio. Sä saat sen kitarasoolon. Siihen lyhkänen pistetään siihen joku lyhkänen soolo. Kertsin kierto. Siihen jotain semmoista, jotain Kertsin kierron verran menee. Oot sä soittanut kitaraa? No jonkun verran, mutta se kannattaa niinku olla tosi tarkkana, että ei mitään lirutuksia sitten mihinkään laulujen päälle. Just näin, ei lirutuksia laulujen päälle. No ei lirutuksia laulujen päälle. Ja siinä on tärkeät ne laulut, eikö se siis, no, ne on kaikkein tärkeimmät kyllä. Ne on. No just näin.